Tehdään pikavideo kotiautomaatti osa 6.1. Ja tässä katsotaan vaan se, että miten luodaan tämmönen kumulatiivinen energian mittaus. Mä en ole ihan varma kaikista tavoista, että miten se voisi tehdä tai mitä, onko siihen muita keinoja, mutta mä kokeilin tehdä tuota energian säätöä, niin niillä valmiilla mittaustiedoilla mä en saanut niitä millään niistä toimiin. Niin miepä nyt näytän sen tavan, miten mä sen tein ja pääsette taas asiassa vähän eteenpäin, koska nyt edellisten videoiden pohjaltahan jonkunnäköistä automaatiota ja noderit niin pystytte tekemäänkin. Niin tehdään se näin, että laitteet ja palvelut, sitten avustimet ja luo-avustin. Se ei ehkä, käytetäänpä tuota alhaalta vähän näköisellä. Tuolla alla on tuommoinen luo-avustin. Eli tarvitaan tehon mittausta. Ja se, että tehosta saadaan energiaa, niin meidän pitää käyttää sitä Riemann Sum Integral sensoria. Annetaan nyt tähän vaikka nimeksi, niin joo, mitähän me laitettaisiin? Solar Energy. Ja input sensoriksi, niin täältä me sitten täytyy etsiä, koska nyt tehdään sillä aurinkoenergialla, niin laitetaanpa semmonen kuin Fronius tekee muistaakseni Poto voltaiksi tommosta. Eli tehoa. Sitten left Riemann summi, millä tarkkuudella. Ja pannaan tuohon vielä testi, niin me osaan sitten poistettua. Ja sitten vaan lähetä. Valmis. Ja nyt meillä on se teho muutettu silleen, että se näkyy energiana. Mutta nyt siinä on semmoinen juttu, että sehän pysyy käynnissä se luuppi niin kauan, kun sitä joku katkoo. Niin meidän pitää tehdä uusi avustin. Ja utility meter, olipa hienosti lausuttu. Ja tähän laitetaan sitten tämä solar energy. No vaikka 1 tunti. Ja me pistän tuon testin, niin me osaan sen poistaa. Ja tämän inputtisensorina on nyt sitten se solar energy testi. Tuo. Ja nyt koska halutaan käyttää tuntia, niin otetaan tunti. Nyt kannattaa sitten muistaa semmoinen, että meillä jossakin vaiheessa tulee muuttumaan järjestelmä niin, että se putoaa 15 minuuttiin se energian taso, mikä se nyt on tämä sana hukassa. Kuitenkin se, että sitä niin netotetaan 15 minuutin välein, mutta jos tämä säätö on kunnossa, kuormat hallussa, niin periaatteessa sillä ei ole mitään väliä, vaikka se sen tehekin tälle tunnin säädölle, koska silloin se joka 15 minuutillekin se säätö pysyy kondiksessa. Että tämän haasteenahan tulevaisuudessa tulee olemaan sitten se säätökuormien säädettävyys, esimerkiksi ne sähköautot, jos se ohjaukset ei mene niin nopeaa kuule sinne perille kuin mitä pitäisi. Mutta laitetaan nyt tuo 1 tunti. Sitten eipä oikeastaan muuta kuin että lähetä. Ja valmis. Ja nyt meillä on siellä olemassa mittari, entity, jossa näkyy sitten se joka tunnin kertyvä aurinko. Nyt ei taida aurinko enää paistaa sen vertaa, että
että nähtäisi se. Oho. No on sillä 73 wattia, niin käydäänpä katsomaan Noderdin puolella, että saammeko me täältä mittauksesta jotakin irti, eli otetaan tämä. Timestampin voi tietenkin ottaa, sen saa myös siitä injektistä, siis tuon timestampista. Näin. Pistetään siihen vaikka repeattiin, niin intervalli ja laitetaan nyt vaikka se 10 sekuntia siihen. Noin. Tonne. Ja sitten millä me sen nähdään se, että mitä se tekee, niin se debuggi. Noin. Ja sitten jos me haetaan täältä sitten mitä entityä me haetaan, niin mehän tehtiinkö semmoinen solar energi 1 hour testi. Oliko se tuo? Ja sitten painetaan vaan deployta. Ja nyt meillä on tuossa debuggi 30 päällä ja debuggi 30, niin voidaan seurata, että nouseeko meillä nyt koko ajan wattituntien määrä. Sillehän se näyttää, että nousee. Ja tämä nyt pitäisi sitten seuraavalta tasatunnilta sitten niin lähteä nollilta uudestaan liikkeelle. Ei tämä tämän kummempi homma ollut. Ja minäpä otan siihen, että päästään tuohon tasatuntiin, niin katsotaanpa sen jälkeen, että nollasko se sen ja lähteekö laskea alusta. Eli täältä voi jo nyt sitten katsoa se, että missä on nämä avustimet, niin sieltä napataan tämä one-hour-testi. No tässä nyt näyttää, että se ei olisi käynyt nollilla, mutta otetaanpa tuolta tuo näytä lisää. Niin nyt voidaan tästä katsoa, että se on eilen illalla, kun tämä rakennettiin, tämä ohjaus. Niin se on näyttänyt sen tunnin wattitunnit puonut nollaan, laskenut seuraavan tunnin wattitunnit puonut nollaan ja laskenut seuraavan tunnin wattitunnit. Ja tänä aamuna sitten sama homma ja kello 10 mennessä eli 9 ja 10 välillä tuli 34 wattituntia ja 10 ja 11 välillä tuli 170 wattituntia. Eli toisin sanoen, kun meillä nyt satoi aamulla lumekatolle ja aurinkopaneelit on lumealla, niin aurinkovoimalan tuotto on aika kehenoa. Mutta tästä nyt voidaan todeta, että tämä mittaus toimii. Ja nyt kun samaan jutun vaan teette sitten sille kiinteistöenergian kulutukselle ja sitten vaan vertailee sitä, että onko aurinkosähkö energiantuotto enemmän kuin kiinteistön kulutusta ja sen mukaan kuorma päällä. Ei tällä videolla tämä enempää, että toivottavasti auttoi vähän taas asioissa eteenpäin. Ei Sokko, kiitos ja hei.